kiinnostavan Star Wars-lekkerin spinta. 14 vuotta on tosiaan mennyt edellisestä pelkästä, se laittaa jossain vaiheessa näkyy. Okei. Seuraavaksi, tuolla on jossain yleisön sijassa Välkky, kaikki tuntee Välkkyn, siirtää ostamaan levyä, sillä seuraava kappale löytyy levyltä, jota on enää vain muutamia kymmeniä jäljellä. Kappaleen nimi on Why Why Lover by Pin and Soul. Thank you.